Tää on vähän liioittelua toi tyyny tuo. Siinä on aika jyrkkä soundi ilman sitä tyynyä. Se on vähän niinku, tiettykö, John Bonhamilla oli se, että se vuorossa nää kalvot takaa foliolla, että tulee semmonen kova. Meikä taas niinku hajottaa ensin vähän tästä reunasta tälleen, kato näin. Se laittaa siihen roudarin teippiin tälle, että hyvin tälleen löysälle, ja sit kun se lyö, niin vähän niinku rahaa tehtäis. Se on vähän kun se menee vituralleen silleen niinku. Se melodia on pitempi kuin se kierto, niin tai jotain. Niin. No se hämä on helppo. Joo, mutta ei. Mutta se on tavallaan niinku, jos sulla on niinku esimerkiksi 3 kalvoa päällekkäin. Ja sit sä rupeat liikuttelemaan niitä kalvoja, ne on vaikka samoja kuvioita. Mutta jos sä liikuttelet niitä eri, niin ne muuttuu ne jutut. Ymmärrät? Jaa. Niin, mitä sä puhut siinä, mutta sit me ei ymmärrä jotain. Kun soitti silloin joskus alussa niitä vitu kierroja filleen, niin se on vähän se sama meininki. Että tehdään huomenna pelkkää nakutusta ja siihen voi jotain nakuttaa lisäksi. Nyt tähän polyrytminen aloitus. Nakutuslevy. Looks funny food line. Vähän niin. Hyvä, onko miilta te ruuassa? Suomalaista rupee puhumaan perunoista ulkomaan. Jees. Tää päivä tästä vielä käyntiin lähtee. God damn, it's nice to be here. You are big impact. Let's see what will happen in the places where we come to. Let's try to touch it. There's ilmena. Yes. Okay, Uno. So. Pääsee kuuntelemaan näitä tomeja. Miltä ne kuulostaa? Hyvä näin kuulostaa. Olipas mukava soittaa. Onko tää sulla? Siinä on se on muuten. Se on hauska soittaa hitaana sitä väliä. Voisit kiinnittää sen riffin kanssa melkein. Niin sit vasta kun meikä aloittaa sitä. Niin. Tai siinä huomaisi sitten. Ja kaikkien pitää soittaa se di. Ei se muuten kuulosta miltä. Se pitää tehdä niin. Täällä on nyt tätä juustoa. Kato nyt miltä se näyttää jo tuon, se on ihan eltaanto. Ei kun se on tarkoitus. Missäs tää on perässä? Puhutaan Saksasta. Tää on aika hooseesti eikutettu tässä vaiheessa. Sitten otin dempin pois. Tää on aika iso, mutta se on helpompi siitä sitten tuhnauttaa. Että Vitu jees. Huomenna pääsis sitten tekemään oikeesti jotain. Ne biisit pitää tänään miettiä mitä mä nautin. niin, se on semmonen niinku kyllä ensiaskel. Sitä ei parane katkaista, kun tää on ainut virtaa. Mitä me nyt tehdään? Tää on äännetty. Tuohon asentoon. Jollain. Mitä, onko joku käynyt vääntää tota? Tää on kaikki ovet käyty läpi. Täällä on yritetty keikata keikka-autoa. Hey, they saw the thing and they know lots of equipment. Fuck. This is crazy. What can we do? Millä vitulla me sinne keikalle nyt päästään? No jotain semmoista pro-äijä, ne on kattonut läppäri tossa. Et tietää, että on soittimia täynnä. Niin. Vittu, että piti nyt meille se tehdä. Ja me kun käytiin uimassa, me oltiin joku tunnin pois. Se oli tässä niinku marketin pihalla, mikä on auki. Ei siinä mitään näy. Ei, mutta ei me avain pohjaa asti.
it's a workhouse building. In 1950, here live construction workers. This a community, 15-20 bands make music, and we have a lot of fun. Nyt on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, it's not a track. Olisiko afro niin? I just want to enter. En tiedä, onko se vähän typerä siihen lopettaa. Niin se ihan vitu lyhyesti. Ihan vitu lyhyesti. Joo, pikit on jo siellä. Nyt valmiiksi laitettuna, oikein hienosti aseteltuna. Yeah. Eikos Mäkiksen lähtee? Mikäs se ois sitten? No laitetaan ainakin se uusi se. Mikä se nyt onkaan? Uusi. Kuritus. Aha. Noniin, siinä on. Sitten tuo. Mikä vittu ihanuus? Ihan uusi. Vittu jees. Se mitä äsken tehtiin. Ihanuus on ihanuus. Niin, kyllä ne varmaan on tossa. Ai niin, outrot ja introt pitää tehdä. Ne kestää yhteensä 10 minuuttia.